Suomessa on jotain ennennäkemätöntä, mitä mä en ole missään muualla maailmassa tavannut. Eli se on tämä yhteistyö yrityselämän, yliopistojen ja tutkimuslaitosten ja lisäksi myös rahoittajien kanssa. Eli tämä rahoitusjärjestelmä, mikä meillä on ollut, on ollut erittäin hyvä ja se on edesauttanut sitä tätä yhteistyötä. Mulla on ollut mahdollisuus tehdä tällaista yhteistyötä monessa eri maassa ja Suomi erottautuu tässä aivan omaan luokkaansa. Nimi on tosiaan Antti Kaunonen ja me ollaan nyt täällä mun työpaikallani, me ollaan Kalmarin tiloissa täällä Ruskossa Hervannassa. Tällä hetkellä mä vastaan tästä yhdestä Cargotecin SBU:sta eli Kalmar Automation Solutionsista. Aikanaan opiskelin sitten Tampereen teknisessä korkeakoulussa, huom, Tampereen tekninen korkeakoulu, että on vähän kokeneempi tieteentekijä sitten. Olin Tampereella rellun viimeisellä poikaluokalla, matikka ja fysiikka oli kiinnostava aihe. Meistä 11-20 tuli tänne opiskelemaan ja siellä diplomi-insinööri. Insinööritieteet kiinnosti sen takia, että tiesin, että ne mahdollistaa kansainvälisen työskentelyn. Ja tarvii tunnustaa, että sitä minä olen kyllä saanut. Se on antanut kaiken. Se on antanut valmiuden siihen, että voi tehdä erilaisia asioita. Erilaisia asioita tarkoittaa sitä, että mä haastan kaikki nuoret opiskelijat ja kaikki alumnit siihen, että ollaan valmiita tekemään ja oppimaan uusia asioita ja ottamaan uusia haasteita vastaan. Olen erittäin kiitollinen sille pohjalle, minkä olen saanut Tampereen teknisestä korkeakoulusta.